Jaha, päivä. Onko se lauantai? Viikon loppu. Joo, mites minä sanoin viime videolla oikein? Taisin sortin niin jopa tehdä siitä, että Mersulla aju on niinku tuo pörssisähkö. Ikinä ei tiedä mitä se maksaa. Tai tulloo maksamaan. Mersu. Eipä tiedä nyt paljonko tulloo maksamaan. Joo, Mersuhan kävi siellä tosiaan sillä Syylärin vaihossa, niin kuin jos joku edellisiä vilimiä on kahtona tai muistaa. Niin Syylärin vaihossa. Eipä siinä, sehän mä ihan, no eihän se mä nyt niinku römsöissä, mutta mä en kuitenkin. Mutkia tuli matkaa jonkun verran, mutta ihan pysyttiin kuitenkin budjetissa ja aato on kunnossa siltä osin. Mitenköhän tämä nyt sanoisi? No, paskan mierähän on vakio, sehän tiedätte. Silloin kun rupeaa menemään päin persettä, niin silloin rupeaa menemään. Tai jos yhden vian korjuot, niin varmasti toinen tulloo tilalla. Tai välttämättä et kerkiä edes korjata sitä vikkoa, kun tulloo, jos et toinen sinne lymyämään. Mäsehän sytytti moottorin vikavalon sinne korjaamolle, niin kuin oli aika sitä Syyläriä lähteä korjaamaan. Niin sehän sytytti moottorin vikavalon. No ei siinäkään mitään. Nehän nyt sytyttelillä ja välillä sammuttelilla. Semmoistahan se nykyaattoon kanssa on vähän. Vaan sittepä sinne sytty se paras valo varmaan ikinä. AdBlue-järjestelmässä on häiriö. Vähän korjaamalla. Joo. En tiedä. Huomasin, joka muuten minä päisiin on. No vikaa en nyt sitä pesuusta johon, kun se tuli jo ennen sitä pesua. Pesiinpähän, jos se sillä korjautus. Niin AdBlue-järjestelmässä on häiriö. No aato oli sulaamassa. Varmasti on sulaa aato, mutta ei vaikutusta mitään siihen. Ensi viikolla mennään tutkivat tarkemmin mikä siinä on vikaa, mutta kyllä nyt ei sillä varmaan selvitä. Onko se tonni 1, 2 vai 3 vai montako tonnia, niin en tiedä. Siinä Syylärin yhteydessä niin vähän jo vikakoodia olivat katelukki, niin lämmitin vastus niitä vikojahan sillä näkyy piellä olevan. Mutta onko putkesta mennyt lämmitin vaan siltä kusisääliöstä vai meistä? Sääliö on varmaan noin 2 tonnin paakku. Paljonko oli se putki, en tiedä. Ai että. Renkaaseen kusemisen minä tosiaan ymmärrän, jos kissa tai koira kussoo, niin ihan jees, mutta tieten tahtoi aattoin tankkiin vielä kustaa, niin sitä minä en oikein ymmärrä. No se on semmoista, sillehän nyt ei maha mitään tässä vaiheessa. Näistä vikavalloa koitin suoha omalla testerillä aaki sieltä, vaan en minä päässyt koko testeri lähtenä pialle, kun tyrkkäsin sinne OPD-pistokkeeseen. En tiedä mikäli siinäkin on. Ihan kun sinne ei virta tulisi sinne pistokkeelle. Nyt kun minä tässä nyt ei ole mielenkiintoa yhtä, kun kylmä on. Pakkanen on vähän laahtuna, ei joku 20. Ihanat. Niin, katsotaan tulluuko sinne yleensäkään. Taikka sillä on sulakepalana tuolta OPD tuolta pistokkeelle. Se voisi olla. Tai sinne ei virta tulee. Nasta kuumassa on kohta. Niin. Voisiko olla semmoinen? Tää Otto Settu, nyt kun laahtuu vähän tuo keli tuossa alkuviikosta, niin Otto talli ja katsoo, että saisinko minä tulla omalla testerillä mitään sieltä ulos, mutta en tiedä. Ei siinä aatolla pystyy vielä ajamaan.
ajamaan kyllä. Ja ainut se eilen sytyytti sitten sen että 800 kilometriä, 800, sönköttää, 800 kilometriä pääsee vielä ihan hyvästi. Ja sitten se puottaa tehoja sitten. Matka tyssee siihen. Ensi viikolla pakkohan se on käyttepajalla, että tutkijoilta mikä sitä on mennyt. Ja mitä kaikkea siihen joutuisi laittamaan, että se suotaisi pelloon. Pakko katson perkele korjata, eihän siinä ole mitään. Tämähän nyt on ollut ostaessa silloin tiossa, että mahdollista on. Mahdollista on noiden kanssa, että. No ei se ehkä nyt se ongelma ole, että se jäähän on mennyt, vaan siinä on ehkä nyt se ongelma, että siellä ei ole ne lämmitykset pelannut. Kun tuo perus AdBluehan jäätyy 11 asteessa tai rupeaa hyyhmään menemään. Silloinhan sillä pitäisi sulatusten pelata. Nyt joku jo varmaan kirjoitti sinne, että sitä defrostoo kustankkia. Se on hyvä. No niin, se on hyvä. Sitä pitääkin hommata sitten, kun aaton saa kuntoon. Jos suopi. Siellähän on pakkasen kestävyys -30. Ei taida vielä valmistajien hyväksyntiä olla, mutta testeissä on kuulemma toiminut. Mutta olisiko sekkä, niin no vastuushan sillä joka tapauksessa kappaleena on, niin jos on, niin vikaahan sillä on syttynyt joka tapauksessa. Noissahan on ollut sitä, että se putki paskas, sekä ei välttämättä ole se jäässä on, vaan jonkun kiinnikkeen kohdalta suottaa murtua ja rupeaa kusemaan pellolla. Semmoistakin vaivoja. Mutta suuri ongelmahan se on tuo koko järjestelmä. Ihanhan tuo hupatusta. Mukaan sillä muolima pelastuu. Suihkutetaan kusta saatana moottori. Pakoputke, mitä helvettiä. Yleensä joku olisi tuommoista joskus sanonut 90-80-luvulla, että tämmöistä tiettävillä ihmeespolot, niin hullunahan ne olisi pitänyt. Onhan tuo niinku suuri ongelma niinku raskassa liikenteessä tuolla. Ja kun ei ne pello. Ne ei ole Suomen olosuhteisiin tehty. Mutta se on tuolla EU:ssa, mitä on pidätetty, niin tiedä vaan. Ollaan paskahousussa ja kusi on jäässä. Tai ei se aata voivotella. No pitää kyllä sanoa, että se paskan määrä on vakio. Että kuinkahan mahtava vuosi tästä vielä tullookin. Alkuvuosi on ollut vähän haastava tiettyjä juttuja on tässä mennyt vähän niinku miten sattuu aina. Nyt rupesimaan aatot vielä juiluun. Ensin yläväsletkua, sitten syyläriä ja nyt kuslaatteet on jumissa. Mutta mitä vielä? Imuroi äsken, niin imuri hajosi ja suulakkeet meni 1000 pärreiksi. No ne pikaliimalla koitan korjata. Merisuha ei taida sua pikaliimalla korjattua nyt ainakaan. Mutta ettei nyt ihan olisi pelkkää huonoa uutista tämä. Niin. Kötkylä on ensi viikolla talvilomalla. Perään. Ja. Tuossa meillä olisi ehkä sitten sitä ensi viikon askartelua. Jokunen närä pitää minun koittaa kuottaa. En tiedä, tiedänkö vilimiä vai tiedänkö vai enkä, mutta katsotaan sitten. Ainut vaan, että minä en muistana eilen ostaa moottorsahan painissoa. Sitä mulla nyt ei ole. Se on asia, joksi se lähettävä vielä hakemaan. Mutta sehän ehkä, että se on kuin hakka.
Tuosta ryppästä joottaa joku nori ainakin. No ja, kahtelenpahan mistä mitä kuotelen. Tuossahan noita olisi. Tuokki tuossa varmaan. Mä kahtelenpahan sitten siitä jonkun nätin kuoon ja tienis jonkun halon. Mutta mitäpä muuta sitä talvilomalla tekisikään kuin puuhommien. Lunta ei ole vastuksina hirveästi. Paitsi tuolla puissa on, mutta sehän laahtuu ensi viikolle. Tuulet tikkat pikkusen kääpi tuossa. Niin tiedä vaikka ne puhistuu nuo puut. Ja sitten mersua käytte kanssa ensi viikolla sillä diagnoosissa. Mutta eilenkö se on sillä Syylärin vaihossa, niin kyllä sillä useampi kusivaivojen kanssa oleva Immenen ja Aato oli minun niin lisäksi kyllä, että niitä on nyt männyn. Tämmöstä se on tämä elämä. Joo. Tässäkään kopasta meidän vielä stihli tässä lopussa, että lähtisikö tuon kääntiin. Voi sitten hyvillä mieli aloittaa sitten ne polttopuuhommat ensi viikolla. Stihlillä tajan tärryyttä. Mulla on siinä se isompi laippa ehkä piällä nyt. Ja katsotaan mitä stihli sanoo. On kylmä viima kyllä nyt. Olisikohan tuossa pensoo yhtä sen verran vielä. On sillä pikkuliru. Mitenkäs tämä tehtiin? En muista yhtä. Milloinkaan on viimeis sahaan? En muista kyllä. Siitä on pitkä aika. Ähtäjällä. Hajosko tämä äkki? No taitaa niin vähän olla painissa. Ihan tippa. No se toimii ainakin, jos ei muu. Eipä siinä. Kohti seuraavia pettymyksiä. Ei uskalla ilman viiltosuojan housuja kyllä lähteä sahoon. Varmaan sahaa mennä jalakka. Jos ei jalakka, niin minä kyllä sahoon tuonne Mersun Virtsa tiehyöt kappaleeksi. Joo, aiku hyvä. Ei vaivuta synkkyyteen oikeesti. Elämää ei sen enempää.